Costanza, tiranna del cuore destiniamo, qual morbo crudele. Sol chi vuole si servi fedele, non vi amor, se non v'è libertà. De mariti il geloso furore, degli amanti la smanie, del rido anco d'arco, i centi occhi di sfido, se mi punge una qualche libertà. Jumalat, täällä sä oot. Miksi sä vastaa, kun mä soitan sulle? Ihme tyyppi. Voi Esko Reppana. Mikä helvetin kanahäkki tosta tulossa? Järkyttävän näköinen. Sepi on tulossa tänään meille. No se on se lavuori taas tukossa. Sehän tulee sen korjaamaan, että pysy sinä vaan täällä alakerrassa. Täällä tuu häpäiseen mua, ettei se näe, missä kunnossa se nykyään on. Ai saatana. Hirveetä. Mitäs puuhat? Mitä nämä sun piirustukset täällä oikein on? Väität sä, että sä ymmärrät näistä jotain? Näissä on ihan hirveästi kato numeroita. Ihan varmaan tuolla sun insinöörikoulutuksella ei näin vaikeita niin yhtälöitä ymmärrä. Jumalauta, on pieni pora. No, pienillä miehillä on pikkaset porat. Susta olisi voinut tulla ihan mitä vaan. Ihan mitä sä haluut. Mut mitä sä teit? Et mitään. Sä et jumalauta jätkä tehnyt yhtään mitään. Ja tossa on sit tulos. Ja nyt on joku kateessa. Ei löydä, ei, vaikka oikein teholin siellä kattaa. Noniin, onko siellä mulle mitä? Ei oo pikku Eskolle yhtään mitään. No, meippäs ostaa taas niitä nippeleitä. No siellä nyt on kuule yksi palikka etsimässä lisäpalikoita johonkin askartelukerhoonsa. Joo, illalla sitten. Joo. Samoin. Esko, voitko pysähtyä? Haloo! Hei, kuulitko yhtään, mitä tänne kännykkään sulle äsken sanoin? Täällä olisi ollut just sellainen kenkähylly, minkä mäkin olisin halunnut aika helvetin halvalla meinaan. Niin olisi sunkin palkkarahat siihen riittänyt. No mitäs tää on?
5 € ei ole kyllä paha. Hei, voitko yhtään nyt odottaa? Ootko ollenkaan kuunnellut, mitä mä tässä yritän sulle puhua? Jumalata, kun saatana saappaalle juttelis. Hei, Emboa! Otetaanko Emboa? Kato, näin iso paketti. Hei, voitko yhtään odottaa, ettei tarvitse koko ajan kipittää perässä? Voitko nyt sanoa, mitä sä oot kaikella tällä paskalla tekemässä? Sittenpähän näet. Subscribe to Dust for new sci-fi every week.